ohjeet tuossa kirjeessä. Eli ne on aakkosjärjestyksessä ja samalla kun laitatte ne kilometrit siihen, niin otatte tuosta nipusta sen omalla nimellä olevan kirjeen. Sitten mennään pykälään 2, pöytäkirjan tarkastajien valinta. Ehdotus. Tarkastusvuorossa ovat valtuutetut Jari Rajapolvi ja Sinikka Riipinen. Ja kummatkin ovat paikalla. Eli pöytäkirjan tarkastajiksi valitaan Jari Rajapolvi ja Sinikka Riipinen. Pykälä 3. Eduskunnan apulaisoikeusasiamiehen päätös kautta Pieksämäen kaupungin toimielinten menettelyvaroitusten antamisessa. Kaupunginhallituksen ehdotus on, kaupunginhallitus merkitsee eduskunnan apulaisoikeusasiamiehen päätöksen tietonsa saatetuksi ja saattaa sen edelleen valtuustolle tiedoksi. Ulla. Joo, merkitään tuohon pöytäkirjaan. Avaan keskustelun. Joo. Onko Artolla?